No niin, terve kaikille. Terveystalo raportoi eilen kuun nelosen tulokset ja tulos oli kokonaisuudessaan erittäin vahva. Liikevaihto-odotukset ylittyivät hurjasti ja myöskin EBITA liikevoittotaso ylittyi noin 8% nähden konsensusennusteisiin. Kokonaisuudessaan ydinliiketoiminnan kaikki toiminnot ylittivät odotukset ja tämä yhteenvetona voidaan todeta, että erittäin positiivinen viimeinen kvartaali. Kokonaisuudessaan viime vuosi sujui paremmin kuin odotukset antoi ymmärtää. Ja yhtiöhän ei normaalisti anna mitään numeerista ohjausta vuodelle 2022, mutta verbaalisesti voidaan todeta, että markkinan odotetaan elpyvän tai normalisoituvan kuluvan vuoden aikana. Ja tämä tuo toki positiivisia vivahteita myöskin odotuksiin. Yhtiön Ruotsin markkinavaltaus on ensiaskeleiden osalta alkanut erittäin positiivisesti ja Feelgoodin viimevuotinen yritysosto on saanut myöskin kaksi muuta yritysjärjestelyä vuoden loppupuoliskolla pakettiin. Ja näiden odotetaan tuovan hieman positiivista markkina-avausta myöskin tuonne Ruotsin puolelle ja seurataan näitä mielenkiinnolla. Jos mietitään yhtiö pitkällä tähtäimellä sitten enemmänkin, niin toki kysyntä ja nämä arvoajurit ovat paikallaan tämän yhtiön osalta ja kaiken puolin koko yhtiö antaa erittäin positiivisen kuvan meidän mielestämme tulevaisuuden näkemyksiin. Ei muuta kuin erittäin positiivista ja mukavaa viikonloppua sinne teille kaikille. Moi moi!